Ootko koskaan toivonut mielessäsi tällä tavalla? Oispa joku tehnyt Minecraftiin modin, jolla vois heitellä palikoita ja mobeja ajatusten voimalla. Niin kuin jeditkin tekee. Joo, en mäkään, mutta mä tein sen. Tämä vietä himaa. Rullaan tän täältä. Joo. Mä ois ottanut bedrockit tästä, kiitos. Ai niin, voidaan ottaa bedrockiakin. Voidaan varmaan aloittaa. Kato. Ei oo kivaa. No niin, puuta sitten varmaan ekana. Joo. Toimiikohan tää? Kato. Oh, ihanaa. Melkein jäi alle. Mä voin tuoda täältä sulle vähän puuta. Ota tosta noin ja... Tosta. Kätevää. Melkein suffokeittasin. Noin. Alkaa olla tätä puuta jo tarpeeksi tässä, niin Pitäisikö meidän seikkailla sitten johonkin suuntaan? Mistä te ootte? Kato mitä tuolta löytyy. Se oli aika helppoa. Tai ei voi mitään, ollaan tällaisia professional Minecraft-pelaajia kuitenkin, niin... Täältä löytyy Depth Striderin kengätkin. Täällä on Flint & Steelikin löytyy. Mä otan nää. Morjens. Tässä on muuten kultablokkikin, enpä huomannut tätä. Joo. Ei täällä on muuten kylä täällä, mikä järvi tää onkaan, niin toisella puolella. Odotan nyt hetki, mä kerään obsidianin tästä. Tässä oli enemmän kuin tarpeeksi. Nyt tulkaa tänne. Saat sä pikapattua mut? Tää on vähän liian kaukana. Noin, noni. Terve menoa. Oi! Oisit kuollut vielä. Ei. Missä 7 GV on? Mä uiskentelen täältä. Mulla on sulle lahja. Ihanaa. Ei minne se meni? Täällä on meetwurstia. Eiku, ei tää olikin Aasia, ei tää ollutkaan hevonen. Tukkumoo! Mun pitää itekin kerää vehnää sitten, ettei jää ilma. Mut siis me kyllä pärjätään täällä ihan yölläkin näillä abilityillä. Jos te ette tiennyt, niin siis te voitte heittää näitä blokkeja. Mä nyt näytän esimerkin tässä. Te voitte Aha, siellä on skeletti. Te voitte heittää näitä blokkeja noita mobeja päin tolleen. Ne tekee damakea. Eli tossa on nyt esimerkiksi toi Iron Golemi. Tai sitten vaihtoehtoisesti niitä voi laittaa niinku palikoiden sisälle, että ne kuolee siitä. Oho! Suojele mua! Oi saa! Mitä te siellä säädätte? Mä struglaan. Niin. Noin, sinne kuoli. Täällä on yksi sänky. Mä menen tänne. No niin. Ei tuu ruokaongelmia. Mulla on nyt stäkkileipää. Mennäänkö me suoraan niitteriin vai käydäänkö me mainaamassa eka? Käydään nopeasti mainaamassa. Täällä on joku hiippari laittanut lehmäfarmit pystyyn. Sori äijä, mä otin sun lehmät. Sori, mä ei jämata sutki. Äläs kotoa minnekään. Mä kaivan vaan tätä kuloa tässä. Mä voin näyttää sulle tempun, mikä tekee tästä helpompaa. Kato. Wow, mutta kuolista tulis kuolore. Että... Ei. Kenen mainaaminen on ollut näin helppoa. Paitsi tällöin, kun tekee vähän näin. Ai joo. Hei, tässä on muuten ironia.
Tossa on vaan se ongelma, että se vähän niinku tuhoaa nää oret tästä, joten ei sorry. mua! Yritän etsiä rautaa, mutta nyt ei kyllä löydy. Ja niin siellä on heti ironia. Missä näet ironia? Siinä. Noni. Tässä. Eikö se oo pikkiä? En mä tarvitse mitään pikkiä. Oho, sori. Niin. No niin, täältä lisää rautaa. Mihin sä avaruus katosit? Mä menin mainaan tänne kauemmas tänne vesiluolaan, mutta tää oli vähän farssi homma. Okei. Täällä on tämmönen siisti vesiluola. 7 keveä, tuu tänne. Mulla on sulle jotain annettavaa. No, missä sä... siellä on vissiin. Joo, mä nyt meni hukkaan kokonaan. Nyt loppuu happi. No niin. Mä yritän löytää sun mulle. Missä sä oot? No niin, mun lahja kuoli. No niin. Pitäis saada se miekka varmaan vaan, eikä siinä muuta. Kyllä ne armoritkin kelpais. Armorit, pakko on saada armorit. Ihan pakko. Ei siinä kestä kauan se. Eihän speedrun näyttää koskaan mitään armoreita hanki. No ei niin, mutta ei mulla mitään speedrunia. Niin joo. No, siis ei mä pärjää. Oho, onks täällä joku on? Zombi. Ine vaan. Aloitetaan niistä, laitetaan oikeastaan ihan toinen furnase. Ei ole, kun kaikki muut on niin vitun läskejä paskoja, ettei jaksa tehdä pikakseja, niin saatana minä saan tästä. Vaan katsotaan vierestä. Ei oo miekkaa mulla, ei. Kato, et sä tarvi miakkaa. Sä voit tehdä tälleen. Nyt sä vaan hakkaat sen siitä. Kato, se on siinä. No niin, hakkaat vaan Kädellä. Tai pikaksella. No, ihan miten vaan. No niin. Niin päästään pois täältä. Kiivetään ylös. Niin, siinä se yleensä on, että maan pinta on ylhäällä päin. Kai ne on ne obsidianit matkassa. Obsidianit on matkassa. Me voidaan itse asiassa täälläkin mennä ihan netteriin. Niin, eihän meidän ylös tarvii edes kiivetä. Kato, siellä on joku. Avaruus. Ottaaks? Spyrkele. Tossa on tollasia. Alright. Ei mä mitään miakkaa. Okei, ehkä mä tarvitsen. Kumpi se nyt on? Kyllä vai ei? Välimaasta. Onko sä kuokan? Otetaan miakka. Kuokka. Okay. Tässä nyt kävi tälleen vaan, ei voi mitään, ole hyvä. Housut voin kyllä antaa. Ihan vaan yes. Tälleen. Mä otan kans kultaiset jeesit jalkaan, niin ei sit Big League käy kimppuun. Mä voin heittää 7 velkkiä. Me tarvitaan Flint and Steeli. Kuka otti sen mukaan sieltä? Musta tuntuu, että mä en ainakaan ottanut sitä. Juu, en ottanut minäkään. Okei, hyvä. Miksi kukaan ei ottanut sitä? Mä luulen, että te otitte sen. Mä olin jo siellä toisella puolella järveä. No meillä on rautaa ja meillä on flinttiä, niin me voidaan sitten tehdä sellainen vaan, eihän tässä mitään ongelmaa. Flinttiä käteen, pojat. Katsotaan vaan, kun avaruus soittaa. Ei, no niin, sieltä tuli flintti. Onks tässä nyt kuinka paljon näitä kuuluu laittaa? Mä en muista mitä. Olleet, joo oikein. Joo, tää on hyvä, no niin. Ei, älä mene vielä. Kato. Oho. Sinne meni portaali. Ei, et näin voi tehdä. Ei saa. Okei, no niin mennään sitten. Mä voin heittää sulle nää opsit. Joo. Täällä on endermaneja, niin voidaan vetää näitä. Vedetäänpä näitä. Nyt se on vihane. Apua. Mutta tää kuokalle ei paljon kyllä hakata. Mä sain perlin muuten. Mä sain sienen. Ai, mun selässä on yks. Mä nyt suffokeettaan tän vaan. Tuliko perliä? Tuli perli, näin. Tuli. Mä otan tuolta uuden endermanin. Kellä on se piglini ja miksi se on siellä eikä täällä parteraamassa? Mitä? Kellä on se piglini? No voi, no sinne meni.
Oi, vireet sarke. Tappakaa toi. Pakatkaa sitä. Joku kella on miakka, niin mulla on. Tappaa, koska mulla on vaan kuokka. Täällä on yksi lisää. Ottakaa siitä. Oh shit! Että mä voin nostaa sut luukin. Oota hetki. Nosta mut. Niin. Oi, kiitos. No niin, heitäks mut jonnekin? Au, hei, varo. Varosta. Tässä on se riski, että käy huonosti. No niin, siihen vaan. Onks niin nyt maata? Oho. No niin, siihen. Meillä on puolet perleistä, 6 kappaletta. No, mulla on 2. Heittäkää mulle ne. Siinä on. Sieltä napattiin, no niin. Mitäs mitä kauaa kestää oikeesti? Tää on ihan niinku speedrunnattais. Eeppinen kaksintaistelu. Ei, mä kuulen vielä tässä. Riittääköhän 12? Ollaanko me nössöjä vai ei? Me ollaan nössöjä. Tarvitaan vielä ainakin 1 tai 2. Me ollaan nössöjä, okei. No hyvä, että sä puhut kaikkien puolesta. Kyllä. Siellä on paljon. Mitä? Mitä? Täällä on 6. Nyt täällä on semmoset. Gängi kokoontuu. Oho. Kattokaa, ottakaa siitä. No niin, ja sieltäkin tuli. No niin, heittäkääs päälle tänne, katsotaan paljon yhteensä. Nyt on yhteensä 16. No varmasti riittää sit niitä placeja. No niin, ei pääsekään. Ei, miksi me hakkais pikaksella? Miksi me vaan teet näin? Au. Täältä voi tulla laavaa sitten, jos teet ai niin, no, se on kyllä aika varovainen saa olla. Kato, no niin, rakennetaan. Hei, tuolla on se, hei, kato. Fortressi, noniin. Täydellistä. Sä menet sinne. Nyt pitää varoa sitten, ettei rikottu taas spawneriin. Joo. Mä voin tuottaa mun kuokan kautta. Kuollen. Mä tuon nää täältä näin, noniin. 7 GV mätki. Mulla on vaan käsi. Mä muuten käytän tätä skeletoni shieldinä. Kato. Kaikki vaan menee tohon noin, sit mä menen finishaa sen mun kuokalla. Tästä näin, kato. Siinä. Mä voin finishaa. Noniin, sieltä tuli rodit. Noniin, nyt meillä on kaikki rodit. Eli 8. Mä voin ottaa. Ei me tarvita mitään muuta, me voidaan mennä suoraan endiin. Joo, ulos vaan täältä. Ei hitto, unohdettiis mennä. Mulla on investeri. Noniin, mä jo säikähdyn. Sulla on aika tupsi juttu. Mä voin Varma. Ai. Lauda. Sitten mulla on se Flint and Steelikin vielä. Me ollaan jossain maan alla. Näyttää, on crashia. No täällä on crashia. Tää on varmaan. No niin, pitää kaivaa vaan pois täältä. Me ollaan keskellä merta. Oho. Kato, tuolla on kaloja. Kato, mä otin koko kalapopulaatio. Katsotaan mihin suuntaan ne lähtee. Tonne. Katoako? Ei kadonnut. Ei. Let's go. Tohon suuntaan suoraan. Tuolla on muuten joku kylä. Täällä on kilpikonna armeija. Ja lisää vehnä. Jos ei ollut leipää vielä tarpeeksi, niin nyt saa. Onks sulla se kuokka? Nyt voit hakata ne nopeesti. Hei pelit. Nyt on vihdoinkin tästä hyöty. Musta tuntuu, että tää on vähän nopeampi. Se voi kyllä olla. Haittaakohan tätä äijää, jos mä otan sen talosta seinän pois? Noniin. Katsotaan kuinka nopeasti saan griaffattu tää kylän. Ei oo muuta mitään enää, siellä on muutama talo. Siis me ollaan kävelty joku ikuisuus jo. Ei oo ihan lähellä. No voi hemmetti. Tässä tulee siltä. Kyllä. Sieltä, hei nyt ei oo ihan kunnollinen.
Ei, nyt ei kyllä ihan onnistu. Tulleen, noniin. Ei. Tarpeeksi hyvä. Sä voitte rullata tälle edestakaisin tätä, niin sit se Oi. vaihtaa paikkaa. Onko jalat uupuneet? Vähän nää on painavat nää kultakengät kuitenkin aika tiheä alkuun. No. Joo, ei mitään sitten. Tää on oikein mukava. Mene sinne. No niin. Ja katos. 13 enää jäljellä. Ei, nyt. No niin, se on tässä jossain välissä. Tuossa, joo. Juu. Mennäänpä alaspäin jo. Katsotaan, kun sä vedät siitä portaalista läpi. Se olisi kyllä aika eeppinen hetki. Löytyy. Noniin, jes, löytyy. No. Haittakaa vaan se ovi. No, hei, täällä on silverfish. Ja spawneri löytyy. Otetaan se pois. Oho, Ei, kato mikä mulla on. mitä? Ai sä Ja- spawnerin mukaan. Se spawneri. Oi, täällä oli yksi valmiinakin. Oi. Blob. Otetaanko portaalit? Otetaan Joo, eikä portaalit irti. lyö. Otetaan matkaan, voidaan tehdä se takaisinpäin portaali kanssa. Oh, kato, mä otin vahingossa tosta yhden. Nyt pitää varoa, ettei viedä kaikkea. Noniin, kumpi hyppää ensin? Onpa jännässä kohtaa tää spawni. Joo, voidaan vaan hiivetä tästä näin menemään. Ettekä kato niitä silmiä sitten. Aloin hakkaamaan. No niin, ja se on ensimmäinen katto jo. Katsotaan, pystyykö Ender Dragoniin. Ei, No, se on paikoillaan. meidän pitäis varmaan aika hajottaa noi kristallit. Joo, me pystytään heittämään vaan näitä noitten kristallien päälle. Oi, ihan kätevä. Ai. Obsidian ei pystyy heittämään kans ton Ender Dragonin päälle, niin melkein tapan itteni näillä. Tuossa on toi kristalli, mä otin sen matkaan. Sä otit kristallin matkaa. Kristalli matkassa. Noin, Se on sinne hyvä. meni. Täällä on Endermanit mun kimpussa. Miks nää on näin aggressiivisia? Jäi. Mä en ymmärrä. Oi. Otit sä taas ton kantoa? Joo, ja mulla tulee Endermani päälle vielä tästä. Ja, mutta me voidaan heittää näitä obsidianeita. Ei, Ei pitäkää kyllä. joku paikoillaan, niin mä mätkin. Aha, sieltä tuli uusi haetaan kristalli. Oi, ai. Oota, mä sain Noniin, se on siellä. hetkäs. Meinas mun päälle pudota noi obsidianit. Oi, Mitä tapahtuu? se on vieläkin mulla kannossa! Noniin, melkein kuollut jo. Noniin, Melkein. enää 1 HP. Finishatkaa se. Oi, sinne meni. Mä otan tän muuten kotiin. Ei. Voi, mene nyt sinä pois. Noniin. Otetaan toi eikin tästä näin tohon noin ja... Sieltä tuli. Niin me päästään kotiin täältä. Hajotiko sen portaali? Oh no! Kukin vissiin hajotti sen. Se on vissiin sen Ei sellainen päästä, me ollaan nyt täällä aina. Ei No, päästä eikö vaan? lopputeksteihin. Ei oo pelvitetty päästä läpi, pitäisikö loppuun. aloittaa alusta? Tämä vietä himaa. Tää rullaan tän täältä. Tadaa! Mä ottaa nää bedrockit tästä, kiitos. Ai niin, me voidaan ottaa bedrockiakin. Siinä on nyt tommonen yksittäin. Sinne mentiin. Hei, tässä on muuten Encity vieressä. Vieressä. Joo, ihan spawnin vieressä. Täällä. Ei oo laivaa, että Elytraa ei sais. Me voidaan tehdä tämmöset hienot portaat tonne. Yhdessä tehdään niin. Oh shit, noni. Ja sit mentiin. Se loppui Okei, sit siihen. loppu sitten se. Ai niin, mä unohdin sanoa, että muista tilata mun kanava. Toi numero tossa näyttää aika surulliselta.